ja sieltä tulee vähän käsimerkkiä, ranskalainen näyttää samat, ja kun siellä on toinen Arden kuljettajista pihalla. Se ei tietysti tähän kohtaan ole koskaan hyvä asia. Nimittäin se tietää aika häntäpää lähtöruutuja. Kun Giorgio Pantanolla on kärkiaika, ja se on Sebastian Böhmi, joka on mennyt aika rajusti tuonne renkaisiin. Ja punainen lippu ihan odotetusti tässä kohtaa. Ja näin Sebastian Böhmin autoa sitten. Ai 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 ai. Siinä teki nyt nuori sveitsiläinen kyllä ison virheen, nimittäin Böhmi on mies, jolla on kaikki eväät taistella vaikka voitosta, mutta tämä tietää kyllä lähtöruutua tuolta aivan joukon hänniltä. Sebastian Böhmi ehti ajaa viidenneksi nopeimman ajan, joka on 29.478, ja se ei kyllä tässä joukossa riitä yhtään mihin.